Meillähän oli vaihtoehtoja, että mihin me haluttaisiin. Mm. Meille sanottiin siinä haastattelussa, että Suomi on hyväksynyt teidät, yeah. mutta teillä on myös mahdollisuus niin kuin esimerkiksi mennä Kanadaan. Mm. Ja äiti kysyi, että missä on niin kuin turvallista, missä mun lapset pääsee opiskelemaan. Ja kun Suomellahan on hyvä historia kouluasioissa, niin koulutuksen kannalta. Joo, ja Suomihan on aina top kolmosessa. Niin sitten sitä kautta äiti päätti, että okei, me mennään Suomeen. Okay. Ei tiedetty, että täällä on kylmä. Ja sitten kun me saimme sellaiset esitteet, jossa oli pelkkää vettä ja metsää ja lunta, niin me oltiin tosi innoissaan, että kun Iranissahan ei satanut lunta sillä. Mm. Nykyään sataa vähän. Mä en tiedä, miten se on muuttunut. Ilmastonmuutos. Joo. Niin sitten me innostuttiin siitä. Mutta se kuva, mitä meillä oli esimerkiksi Euroopasta, oli se sellainen kuva, että mitä me nähtiin leffoissa. Mm. Hollywood-leffoissa. Mm. Korkeat niin kuin rakennukset ja pilvenpiirtäjät ja sellaiset semmosta hienot autot katuilla, ettei ole mitään sellaista normaalia autoa. Niin. Mm. Sitten kun me tultiin tänne, me nähtiin lentokoneella, että täällä on tosi kaunista. Me tultiin onneksi toukokuussa, niin toukokuu 2005. Sitten oli tosi siisti lentokenttä, ystävällisiä ihmisiä. Niin se oltiin toiveikkaat, että elämä menee parempaan suuntaan täällä.